No niin, ruvetaan katsoa vanhoja C-kasetteja ja sitten tällaisella vanhalla mankalla soittaa Philipsin viritimellä. Tää kasettipesä ei toimi näköjään, se on verran kuppanen, mutta tää vielä toimii. Ja täällä on tämmönen hyrrä. Mä menin pois päin. Siinä nyt on jotain kasetteja. On humppaveikosta. Tää on nimittäin mutsi ja ukon viritys. Ja onhan täällä hotlaavia ja mikähän tuo mäysi veitä ja humppahurmaani. Mutta mun kasetit sitten löytyy täältä laatikon alta. Laitetaan toi tonne. Niin täällä nyt on muutama kasetti käydä vähän läpi ja niin poispäin, että mitä tää on syönyt sitten. Että. Ja laitetaan soimaan niitä tohon hohojaamankkaan, niin mitä sieltä löytyy. Eppu Normaalia. Imperiumin vastaiskua, niin laitetaan siitä nyt eka biisi, että siis kun nää on niinku puolessa välissä kelattu tai jotain. Laitetaan toi puoli, kokeillaan yleks toimiiks nää ees. Mut tää on itse asiassa alussa. Kelaa taas vähän jonnekin päin ja sitten stopee ja lähtee. Niin, sieltä se kuuluu se musiikki, että nyt tulee eppuu. Mitäs muuta täältä laatikosta kaikkea? No täällä on tämmösiä Akvanii MPP5 90-sia, että nää on taas vuorostaan pupinavajaiset. Elikkä nää on noita... Mitä helvettiä nää on? 8 mm videokasetteja, että nääkin on täällä näköjään. No, nää on taas yhtä historiaa. On kuule, tällaistakin kasettia löytyy täältä. Ihan sama mitä teet, laitetaan kasetti, laitetaan Pekko soimaan vuorostaan nyt. Kaikkea sitä jo kelataan sekin tässä alussa, niin jonnekin. Hei, nyt ääni tuntuu olevan hyvä. Kerrohan näin Pekko, minkälaisia työkokemuksia sinulla on ollut sitten viime näkemään? Olen ymmärtänyt, että olet ajoittain tarttunut jopa ihan oikeaan työhön. Juu, oonhan minä monennäköistä hommaa tehnyt, kuulkaa. Minähän olin tuossa toisessa suvena muun muassa rakennuksilla rakotulkkina, silloin kun se oli vielä vähän naisvaltaisempi ala. Ja olihan minä yhden kesän kirkkovaltuustossa puheenjohtajan nuijana. Meillähän rupesi muuten hauran kaivaja vaatimaan lisää palkkaa. Päätettiin, ei, hauran kaivaja palkkaa ei nosteta, mutta kuolleisuutta voidaan lisätä. Joo, onhan mulla semmonen sivuarpeeti... Pekko pois. Onko tääkin alussa? On, kun valkoista näkyy, niin pitää kelata vähän. Di-di-di-di. Yeah.
chair, dig the scene. Daddy Cool's playing his piano machine. Well, Daddy who? Daddy Cool. Daddy who? Daddy Cool. Daddy Cool, Daddy Cool. Päivän 6.7 tuli sieltä. Gloria. Onko OK-kasetti sisällä? Näköjään. Ai, täällä on hienosti tolleen sisällä kans kuvia ja niin poispäin. Pistetään se pyörimään. Mitäkö sitä kelahta tekana? Jotain kuuluis. Niin, tää on näin hieno. Täällä on sanatkin. No tämähän on pitkä. Tää on yksi pitkä. Täällä on sanatkin näköjään. Sitten on noin. Sanat laitettu.
oli muistelin turkkilainen kaveri, tai Turkissa kun olin, niin se teki tätä musiikkia, tai ei tehnyt vaan siis turkkilaista musiikkia, mä otti C-kasetille, ihan maksilille, näin, kuunnellaan mitä täällä on, toimiks tää enää. En täällä alkaa mitään. Täällä ei sitä turkkilasta, mutta toisella puolella. Eiku mikä siellä on pausa? Eiku se ollut vaan muuten nautta. Sometimes a word is all it takes and I'm back at the start. I crossed that line before and knew there was no return. Feeling seem to stay on my mind. Koteilla on väärinpäin. Ne sielläkin näkyy 6-7 yläkulmassa. Tää on Hathaway-kasetti. Nyt on nyt ollutkaan niin turkkilasta tuota. Nainen sisällä, että mikään päästi täällä vuorostaa. Ja laataan taas.
Sellaisia kasettia löytyy täältä ja ilman kuoria sitten. Mä taas tosta tommoja. No nyt sitä turkkilasta tuli. On näköjään kasetti sisällä. Mitäköhän tää pitää sisällä? Kerros tätä toimii. Onpa hikisen näköinen on tää kasetti nimittäin. Niin, kokeillaan toimiiks tää. Oceani. Baby,
heppu oli tyhjä. Täällä on sitten toisessa kotelossa valkoinen kupla. Heppu on Chatman, niin tämä osti Floridasta muistaakseni vuonna 89. Sitä luokkaa. Pilperin peritunne. Mikähän täällä neljän ruudun sisällä? Limited. Get ready. Tämä on ihan oikea kasetti. No. Täälläkin on joku väärä kasetti. Lapset laulaa. Mistralin surfilauta näköjään taas siis tekemään ainakin toi. Itellä oli kans silloin aikaa. Say.
mamba pyssy on siinä. Elikkäs laitetaan tosta nyt toi ja laitetaan hurrikanenssi ja siellä on näköjään lappuut sekasin, mutta hurrikanenssi, mutta pakko pitää pausi, kun puhelu tulee, niin näillä mennään. No niin, nyt on puhelut puheltu. Ensin mä nyt kun tunti toista, mitä ton nyt olikaan Porin päin. Niin, Harry Gainsi oli tarkoitus laittaa soimaan ja täällä on jopa paperit tallella. Kun kasetissa ei näköi ja oot toiselta puolen irronnut. Niin on vähän kärsinyt Harry Gainsi, niin kokeillaanko lähteekö sitä pörisee. Fine Isle Lady vaan mikä Woody Woody Woo. Judy vaan mitä liessoikaan sitten. Kun on nauha tossa puolessa välissä, jos se näkyy tuolta. Niin kokeillaan toimiiks tää. Aika kuppassa kunnossa on. Mut laitetaan pörrää. No hyvinhän tosi. En tiedä, liekö Turkista ostettu. We'll be right back.
No japa on breakdanssi. Tää vitun biisejä tää. Breakdance. No ihan sama. Oh, please, in the middle of the night, all the girls watch.
Ihan joku tarra on suosikista. Onko edes? Mitä mä oon kirjoittanut? Hot Wheelsin. Täällä onkin sisällä Crazy Days. Okei, no. Hieno Suzukin. Suzukin on suosikin tarra. Albertti, Kisse ja Remu. Mitäkään tää on? The Shadows. Sink or swim, it never really seems to matter either way. And if a bill comes in, just throw it in that bin, because I'm sure to get some more another day. Zambezi, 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 Zamb, I'm on my way. Zambezi, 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 Zamb. Face loves complications, but I haven't got the inclination, and I never learnt that. Cut like a switchblade to my heart, words tearing me apart.
Pharaoh down up on the Ferris wheel, a pastel color carriage he had. Take a trip down to the ocean, find yourself down around Mobile. Make it on out to a club called Jack's if you got a little time to kill. Just follow that crowd of people, you'll wind up out on his dance floor. Digging the finest little five-piece group up and down the Gulf of Mexico. Guess who's leading that five-piece band? Wouldn't you know, it's that swinging little guitar man. Yeah, yeah. Hear me when I call, big boss man.
plumber. I want a little drink of water, but you won't let big girl stop, big bone man. Now can't you hear me when I call? I said you ain't so big, you know you're just tall, that's all. Thank you.
tää on viimeinen. Elikkä tällaisia C-kasettia löytyi sitten täältä, että tuttu TV:stä, elikkä mainostettu silloin aikoina. Best 3. Elikkä tällaisia kasettia löytyy täältä ja no, nyt on laatikko tyhjä ja niin se ihmeempi ja aloitetaan tästä läjästä, niin kyllähän on täältä jonkun verran kasetteja oli, että en ole miesmuistiin kuunnellut ja niin poispäin. Joo, no, se jumalaton hifimankka, niin sillähän pärjää, vaikka on toinen paskana. Et tällaista täällä vanhojen C-kasettien muisteluu. Eikä tälle mitään mahaa, nää piti käydä vähän läpi. Ja kaikkiaan ne tuntuisi toimivan, mitä koneeseen työnti, että ihan jees. Et tämmönen katselmus. Ei siinä muuta kuin illan jatkot ja laitetaan musiikkia.